Mitä vika minussa on? Miksi kaikkien pitää tulla juuri minun kapakkaan, jolloin pääset täyteen? Mitä pahaa minä olen tehnyt? Kysy äidiltäsi. Äiti yleensä tietää, kun vaimo ei ymmärrä. Tuota minä juuri tarkoitin. Heti kun avaan suuni, aletaan haastaa riitaa. Ja jos ole hiljaa, tulee miettineeksi, että onkohan minussa jokin vika, kun kukaan ei puhu minun kanssani. Oletko se koskaan ajatellut ampua itsesi? Minulle ei vittu.